All right, team. Rush to the safe zone. You got gas closing in fast. All right, team. Vähän matkaa. Joo, otetaan se kone sitten. Tappa. Okei, täällä on lisää jenkiä. Tässä on ihan holle, snipu. Joo, se on auton takana, se snipu. Hyvä, tästä tulee! Mulla riitit vaan. Toi pelin takana palloille. Hypätäänkö? Jolo. Käy. Apple Lane. Ai sinne. Haluan, että sä puhuit korkeimmasta. Ei me voida mennä korkeampaan. Ei vittu, joo, se veti. You may be lost. Ja tornin niinku yhdestä kerroksesta. Mä oon. Joo, mä ammutaan toisesta suuntaan. Enemy precision airstrike, stay alert. Neljä tiimiä, viisi playeria. Joo, alempana. Ihan ulkona. Oliko durable gas mask? 4-4. Tää saattaa sit olla jo varo. Nyt klusseja vaan menemään. Airstrike target right here! Got your request. Durable gas mask ja gas tank. Kyllä mikään hätä. 3-3. Se kyllä katteli tuonne sisäänpäin siihen malliin kyllä. Niin no, ehkä se on sit sisällä. Sehän oli siinä yläpuolella. Huomasit. Joo. Joo, se oli siinä. Ja se kyllä. En tiedä, ehkä se on siellä rakennuksessa sisällä. Kun sun ei tarvitse. Gas is moving in. No, you nyt vaan gas tee. Täällä ei ole enää mitään kaupan tavastakaan. Just näin, hyvä. Otat sieltä sen vaan, napsit sen vaan pois. Gas is moving in. Täh. New safe zone highlighted. Gas moving in. Sulla on vielä ihan pinnassa sen jäljellä. Helppin! Kyllä! Killing move! Kyllä! Hyvä makee! Nyt oli vitu. Semmoinen.